päivää. What? Tänään pelataan Warface. Tää on tullut ihan hirveesti. Mä oon moneen kuukauteen pelannut. Ei saatana! Pitikö just nyt alkaa tohon kohtaan? Ei sitten, just nyt tommoset lakit. Mä kunnollakin alkuakin. Ei nyt kyllä FPS loppua. Ja mä otin vain siis nipuklassinkin, että ei sitä tarvitse ottaa. Eikä mitään. Siellä on... Saatana lähtölakaa. Voi voi. Mä en voi lakille mitään, tää on niin perseestä. Ei just. No, joo. Ai niin, mä otin nyt oikein klassin. Toi on kans nipulaista. Siis kaikkea mulle. Ei, helkkari täälläkaan. Tää on nyt kyllä aikamoista laki. Mitäs asetuksia mulla on? Sitten tehdään näin ennen kuvausta. Tuolta mitään. Gameplaytä. Miks täällä on niinku... Jaa. Tästä. Tää oli tämmönen, missä lentokone niin tykkää jossain sitä. Tää olisi kyllä Medikille todella vaan, tää on niin pikkuinen mappi, että kaikki on tulla niinku lentokoneen keskellä mappia, että... Kyllä Medikille jos mä... Mitä helvetä? Jaa... Lakas vähän. Tuossa on myös joku peitto mihinkään tippoon niin ennen samalta. Mut mä en tiedä miten tää on. Ei. Mä en oo tottunut Warfaceen. Mun melkein sitä heittää snaattia, mutta eikö se otti sen niin jumalaukkeen tavalla. Mistäs se kannatti? Siellä on mitään. Sitä on minä tähän tahvapakasta. Ups, pääsääks mä tavalla kyllä? Kuitenkin snipe. Se ei olekaan sniperi. Täytyy varmaan silloin, kun tuntuu jotenkin. Mites mä nyt lasken? Ei sitten. Tässä on yksi. Okei, ei mitään mitään. Pistin porata, mutta osuin muutaman kerran seinän läpi. No se on kyllä. Ei mitään täällä. Kun sä käyttää tätä. On kyllä hyvä sipu. Ai sai. Liian hitaat refleksit, kun tuo oma oli tiellä. Joo, mä oon ihan ruosteessa täällä. Pois mulla. Ei. Mistä tää nyt hei? No. Pytonilla tappo. Älä hillannut. Eli vain 2 kertaa kieltämistä. Sitten koetaan tähän tänne. Ei tullut sit se toinen tapus. Täällä Medikillä pitää vetää taas näyttelyä. Tää tappaa se. Ei oo vaikeasti, jos minua kannattaa parempaa. Ui! Mun refleksit ei oo kyllä. Ei sitten Medikkiä voitu. Tai oikeastaan Medikistä ollaan voitu.
vaikka minä. Ei, mä en kyllä. Nice. Miten porata nyt paksua materiaalia. Mikä Warface sinne, sä voit porata kaikkia läpi, mutta jotenkin läpi voi. Mitä? Kun meni minä, mutta ei kuollut. Mitä se? Nyt olis pitänyt pistoolilla ottaa tuossa alasella. Nyt on mä nyt tiedän miten käyttää naapia tässä pelissä. Tähän puoleen. Jep. Tähän puoleen. Ai saakeli tähän. Jep. Mitä? Kimpas omasta naappi. Parempi ase. Oi, mitä oikeesti ruveta pelaa Warfacea taas sillä niinku 247. Joskus on pelaa millä huuttanut vaan. Nyt tänne on tullut niin paljon kaikkea uutta. On se samaa tyyppi. Tää on vähän paskaa katsottavaa. Mä varmaan en kuvaa enää ollenkaan Warfacea sinne sen mä oon vähän kaikkea. Ja kuitenkin... Tää on semmosia joku... Sari... Pistoli... Tuolla juoksee joku... Kun savun keskellä. Eikö se oma... Tuo oli kyllä. Vastustaja makas vaan maassa ja omaa juopu. Mä katsoin, oliko se kuollut. Mä katsoin pöydästä saatu liikkua, koska mä olin. Oli jo. Mitä kyllä tuo smoke on siinä. Eli se. Smoke. Eikö syömä saisi pistää? No niin, toi omaa tuli hankkiin. Mistä tää laittaa niin paskan paikkaan? Siellä on aina joku, joka menee siihen miinaan. Okei, ehkä ei näissä servuissa. Lava iso. On sinne tassista. Oho! Mä oon oikeesti miettinyt pitkään, milloin Warface laittaa assistit. Koska se on ollut niin persistä taimekuista ollaan siltä kohtaa. Assistit on tullut. Joo, muuta. Viimeksi kun pelasin niin täällä olisi joku... Oliko se Tyler Bar? Missä oli snappi? Se oli uusi mappi. Ei mä se oli... Kyllä hieno mappi ja semmoinen mistä mä pidin tuolla uudelleen näin. Okei, mä kuolen. Kun mä en tiedä niin kuinka kaukana pitää olla tuosta moottorista, ettei kuole. Se on... Mä en kyllä se huomannut. Onko mitään enää oikein tässä pelissä? Mä en saanut. Yritin laittaa miinaa, mutta... Ei voi tuottaa tämmöstä. Mä pelissä ei se kyllä. Älä tuu omaa tiedä. Mä oon tässä... Estotaan famasia. Mä näytti myös liikkua. Tuolla taisi olla se. Eiku... En mä muista, pitää kattoo. Oli siinä ruosteessa monen kuukauden päällä.
Eli Warface ja tommonen tuli. Ikävä kyllä tää ihanaa peliä. Mut joo. Nää varmaan tässä pelailen, kun mä jo harjoittelen etukäteen. Niin paskat statsit, mä en kyllä pysty oksettaa noita musta. Mä muistan silloin mä pelasin Warfacea. Mä pelasin ihan niin paljon ja sit se oli sillä kyllästyy jo. Sitten on ollut taukoja, nyt on tullut kaikkea uutta kattoa. Joo. Ei mulla mitään. Mä varmaan harjoittelen nyt pelaamaan. En ehkä nyt kerrottiin paljon ollut asioita kokeilla, mutta niiden jälkeen syyslomalla voi varmaan pelailla. Pelailla varmaan kavereiden kanssa ja tällainen. Mut joo, se oli semmonen peli, matsi. Paskasta meni, mutta joo, ei voi mitään. Moro.